No niin, terve. Tässä on lämmön talteenottava ilmavaihtokone Valloxin 145, joka on pitänyt kitinää jo jonkun aikaa, 10 vuotta vanha kone. Ja siellä on 2 puhallinmoottoria sisällä, joissa on tämmöiset laakerit. Näyttää ihan rullaluistimen laakereilta. Näitä saa uusia kaupasta suunnilleen 8 euron hintaan, jotka kestää sitten luultavasti seuraavat 10 vuotta. Ja jos puhallinmoottorit uusii, niin se on pitkälle 1 tonnia. Saattaa olla jopa lähelle töineen. Ja sitten taas laakereiden vaihto on sen useamman 100 euroa, jos sen tilaa ulkopuolelta, mutta se on mahdollista tehdä ihan itsekin muutamalla työvälineellä. Ja sitten tässä nyt näytän, miten se tehdään ainakin tällä Valloxilla. Eli ensimmäiseksi otetaan tietysti virrat pois koneesta. Tässä tapauksessa tästä. Ja sitten avataan luukku. Noin. Ja sitten täältä filterit pois tuosta kappula ja sitten tämä yksikkö. Tämä kannattaa ottaa tämä kenno aika varovasti, koska noi säleet tuolla taittuu hyvin helposti. Tämä kone sijaitsee aika tämmöisessä ahtaassa paikassa, mutta kyllä tässä pystytään tekemään. Täältä otetaan sitten vielä nämä filterit tuosta ja noin lähtee vielä tämä viimeinenkin, niin silloin meillä on täällä edessä, mä voin näyttää tästä, tuolla takana on yksi moottori tämän ja sitten tuolla tämän putken takana on toinen puhallinmoottori, joten otetaanpas toi ensimmäinen puhallinmoottori tuolta auki ristipäällä, saadaan se irti ja sitten tuosta laitetaan ne talteen ja sitten tästä avautuu tämä ja siellähän se on. Otetaan sinne vähän valoa. Noin, tässä näkyy puhallinmoottori ja se pitäisi saada sieltä irti. Siinä on tommonen muovilipare tuolla ylhäällä ja tässä itse puhallinmoottorin metallissa on 4 reikää ja tässä muovissa on 4 nystyrää. Niin ne nystyrät täytyy tavallaan vetää sieltä pois tällä aika ruimeisselillä. Eli tosta väännetään oikealle ja samaan aikaan vähän tätä moottoria nostetaan ja sitten täytyy hieman heilutella, että se sieltä lähtee pois ja tosta se irtoski. Nyt mä täytyy tästä ujuttaa jotenkin nätisti. Noin. Sitten täällä on virtajohdot kiinni, joten tossa on 2 ruuvia, jotka täytyy saada ensimmäiseksi ensimmäinen ja toinen. Noin, ja sitten tämä saadaan tästä vähän nytkyttämällä irti. Hyvä. Ja nyt tämä saadaan tähän
paikalla ja seuraavaksi tämä moottori täytyy sitten, se itse moottori täytyy saada sieltä ulos. Eli ensimmäiseksi otetaan nämä isommat ruuvit, että saadaan kupu. Tässä kupu viereen. Ja sitten täällä näkyy tämä elektroniikka, siihen palataan myöhemmin. Mutta sitten tarvitaan ristipää tuolta. Ja nyt tässä tarvitaan nämä uloimmat ruuvit ensin ja sitten sisemmät. Se on helpompi tapa. Näissä ulomissa on tommonen isompi kierre. Sitä ne erottaa. Eli nyt tämä lähtee irti tästä kuvusta. Laitapa se sinne. Ja seuraavaksi otetaan nämä sisemmät ruuvit irti. Ja tosiaan näissä on taas tämmönen hienojakoisempi kierre, että niitä ei kannata sekoittaa. Lähtee tämä irti. Ja sitten mennään tämän elektroniikan kimppuun. Eli tarvitaan, tossa on yhdellä ruuvilla, näkyy siinä. Eli se otetaan näppärästi irti. Ja sitten täältä ottaako tämmönen pieni talttapäinen. Nyt tossa on kaksi tommoista muoviliparetta. Tossa ja tossa. Ne pitää sen aloillaan. Eli nyt jos otan täältä ennen kuin tätä aletaan nostamaan, niin tästä otetaan nämä kaksi metalli pois ja siellä on tämmönen pahvi välissä. Nämä otetaan irti ja sitten jos ensimmäistä kertaa tätä tekee, niin tätä kannattaa vähän avata noin, että se, jos on semmoista tarraa, niin muuten se ei lähde irti, sitä täytyy tolle erottaa. Sen jälkeen otetaan tästä kiinni ja aletaan nostamaan ja sitten se tuolta noin liparat ottaa kiinni, niin täytyy niitä vähän avittaa. Katsotaan tuolta. Toi on jo auki. Noin, se lähtee aika näppärästi. Eli tämä sitten varovasti sivuun. Ja nyt ollaan täällä sisällä. Eli tämä prikka tai tuommoinen pidin, niin siihen tarvitaan tällaiset avaajat. Eli antaapas ne. Tuossa on tämmöiset pienet reijät, niin ne pitäisi laittaa. Tää yleensä ei mene kyllä ekalla. Nyt alkaa. Lähtemään se. Tätä täytyy yrittää. Noin, nyt se on irti. Tässä talteen. Tuosta lähtee tommonen pieni toinen prikka. Ja sitten nyt tämä saadaan tästä ylös. Jos nyt täytyy paljastaa, että itse olen jo nämä kerran vaihtanut, niin nämä on uusia. Tämä lähtee helposti tälleen luultavasti jo käsilläkin nostamalla. Mutta jos ne on siellä vähänkään vanhemmat, niin ei onnistu. Siihen tarvitaan tämmönen ulosvedin. Tämmöisen saa, olisikohan 14 € tuolta Motonetista. MTX:n 100 millinen kolmijalkainen. Ainakin semmonen toimii. Laitetaan se tohon kiinni ja sitten tuosta kohdalta niin aletaan vääntämään. Jos se on lujemmassa, niin tähän tarvitaan sitten jatkovarsi, mutta nyt ei tarvitse. Ja sitten on mahdollista, että kun tämä
ruuvi tässä keskellä on paksumpi kuin toi laakerin keskiö, niin siihen itse olen sitten räkrännyt tähän tällaisen metallitapin, jonka päälle sitten voidaan laittaa tämä. Ja sitten kun tästä nyt nostaa, niin se metallitappi on riittävän kapea, että se jää tonne laakerin keskiön väliin ja nousee nätisti siitä läpi. Noin. Ja tosiaan tämä voi olla paljon huomattavasti kovempi vääntää, että sormilla ei saa väännettyä, sitten siihen tarvitaan lenkkiavain, että saadaan tarpeeksi jerkkua. Mutta nyt tämä toimii näin ja sitten saadaan tuo irti ja tosta noin, sieltä se tuli. Tässä on kova magneetti. Ja nyt nyt tämä uusi laakeri täällä mukana, mutta ainakin vanhat laakerit saattaa olla todella tiukassa, että se alempi laakeri jää tonne pohjalle ja sitä ei millään sormilla eikä millään vedettyä. Jos näin käy, saa sitä tosta, mutta se olisi niin sitten siihen voi ostaa toisen tämmöisen pienemmän. Onko mulla tässä sitä pakkausta, mutta kuitenkin MTX, muistaakseni se 60 millinen tuo vastaava pienempi, niin tämän saa tohon alas ja nämä leuat sinne juuttuneen laakerin alle ja sitten taas ruuvataan, niin se nousee siitä pois. Uusi laakeri taas sitten menee paljon helpommin sinne. Mutta tosiaan tämmönen vekoti, niin sain sen jumittuneen alalaakerin sieltä pois. Sitten kun molemmat nuo laakerit on irrotettu, laitetaan ne uudet paikalleen. Laitetaan tonne kommenttikenttään linkin näihin, niin sitten vaan laitetaan se takaisin. Eli toi alaprikko tonne paikalleensa. Sitten tästä laakeri paikalleen. Noin. Sitten tuossa toi prikka. Nyt en tiedä, käytänkö oikea sana, mutta eipä se sillä väliä, kuva kertoo. Ja sitten tässä on tämä. Ja nyt tätä varten, niin kun se on ainakin minun käsittelyssä tälleen mennyt varsin auki, se ei ole enää pidä sitä, niin täytyy painaa se noin huomattavasti kapeammaksi ja sen jälkeen se pitäisi taas noin, sinnehän se napsahti nätisti, eli homma on paikallaan ja pyörii erittäin hyvin. Noin vanhat laakerit oli tosiaan mennyt tämmöiseksi hyvin tummanruskeiksi, ellei ne sitten alun perin ollut, mutta todella heikosti enää pyöri. Siitäpä se vinkuna tuli. No sitten otetaan täältä tämä elektroniikka yksikkö. Se laitetaan tuohon takaisin. Ja painetaan noin. Katsotaan, että nuo muovilipareet tulee tonne alas, että ne ottaa kiinni siihen piirilevyyn. Siltä nyt näyttää. Ja sitten laitetaan toi ruuvari. Noin. Se on kiinni ja sitten tohon tulee toi pahvi ja toi kapea
puoli tänne ulkopuolelle. Silloin se mahtuu. Noin. Ja sitten toinen. Tohon noin. Nyt se on nätisti paikallaan. Sen jälkeen otetaan tästä tämä metallikaulus ja sitten nämä hienommalla kierteellä olevat ruuvit. Tässä on se, että jos nämä, hyvä että tämä tuli esille, koska jos nämä kaksi aikaisempaa laittaa liian kireälle, niin se silloin toi metallikaulus voi mennä pikkusen vinoon ja sitten niitä loppuruuvaja ei saa, joten nyt tein just sen virheen, mutta tässä se pointti on se, että nämä ensimmäiset kaksi laittaa pikkusen löysälle, jotta tämä reijät osuu kohdalle ja sitten se meneekin nätisti. Se oli se siinä se vika. Nyt noin, ja sitten kiristetään nämä lopuksi kaikki. Noin. Hyvä. Sitten tähän tulee tämä osio. Täällä ei. Yes, tämä laitetaan metallikannuksen paikalle. Tuosta seuraava. Sitten moottoriin laitetaan virtajohto. Ja se on valmis. Ja sitten uitetaan se tänne. Noin. Sieltä se oli ja sitten tämä saadaan kiinni, kun nostetaan. Työnnetään se ton ylös ja sitten vähän hytkytellään, että ne jää kiinni taas. Se on siinä. Ja sitten seuraava moottori se menee ihan samalla tavalla, eli sitä en tee uudelleen, mutta tosta sen verran näytä vaan, että tosta otetaan toi ruuvi, täältä otetaan toi lämpötila-anturi pois ja tämä tiputetaan. Sitten tosta otetaan tämä liitin irti, jotta saadaan tää lämpövastus. Tämä lämpövastus on täältä alhaalta. Täällä on kaksi tämmöistä siipiruuvia. Näkyy, niin noin täytyy ottaa irti. Ja sen jälkeen ton lämpövastuksen saa tosta otettua tänne pelteineen pois. Ja sitten sen takana näkyy toi toinenkin puhalli, mikä on täsmälleen samanlainen. Ja se laakereiden vaihto hoituu samalla tavalla. Sitä täytyy kyllä sieltä ujutella ja kiertellä, että saa sen virtapistokkeen pois. Se on vähän hankalampi kuin tuo edellinen, mutta periaate on ihan sama. Tuosta toi anturi takaisin ja tosta filtteri. Kaikki on sinänsä valmista ja sen jälkeen virrat takaisin koneeseen ja sieltä se lähti käyntiin ja voin sanoa, että on huomattavasti
hiljaisempi kuin aikaisemmin. Uusilla mennään taas seuraavat 10 vuotta. Terve!